We've got a job to do, so shift your carcass. Ahead, we talk of victory and slaughter. I just hope I don't have to fight with that smiling robot. I'm just kidding, he's fine. Everyone's fine. Koliko ste toj smiling robot dijalogi? Ei. Ei, okei. Eli noi äänetkään ei oo synkassa, tai noi voice line. Introducing your champion. Noin vähän eri tasoinen pelaaja, kun se ei ollu yli 600 pata. Jumpmaster here! Good thing my buddies and I aren't afraid of heights. Nyt me mennään suuntaan. Tulee intensiivinen. Ja tuo voitsaa. Tapetaan kaikki. Syvä dive. Päästään aikaisemmin. Kyllä ne jengi. Sain repun noin. Sain 20 Haluatko hemlokin? Joo. Tos. Yes. Vähän paremmat chance. Mä kuulen pelaajan mulle asetta. Siin sun perässä juoksee yksi. Kolme. Sinisen laatikon takana. Täällä. Täällä on se. Tuolla on ase. Joo. Vähän enemmänkin tappelua tuolla. Vähän, joo. Myself up. Se on sieltä. On. Oh, jännä aika pitkä. Tässä on pelaaja. Ai vittu! Meneekö tonne sisälle? Joo, se on kausti. Silleen karbiili joo. Patching myself up a bit. Just giving my shields a recharge. New kill leader appointed. New kill leader. Siinä on. Kaikki oleelliset ainakin. She got bamboozled. Ne vartais luuttiin nää mestat ihan hyviä. Näyttää silti, joo. R301 here. I'll take that. Haluuks jännä tuu? Mikä? Ei mitään. Ai, ota vaan. Mulla on... Käytän tätä havokki. Okay. Tai tuu sä poimii se, niin mä saan sen skillin. Yeah, I could use that.
Älä extended light mag. Joo. Tuun asiaan. Our ring's closing in one. Hetkinen, mä noin oikein. Ja niin, voiko sen luuttiin vielä sen jälkeen, kun sä oot jo luutannut, et se lisää siihen sen skinin? Siis kun sä poimit... Se, se joka nostaa sen ekana, niin lisää niin, sen menee sen mukaan, menee sen mukaan. Yeah. Ei voi enää lisätä sen. Ei voi enää, mut ei se mitään. Se oli vois mun läppäpyyli. No jaa, pärjää paremmin kuin se skin. Niin. Mutta se osuu hyvä. Tekisi enemmän lämää tietenkin. Niin. Ollaanko me niinku menossa toit ääniä vai? Joo. Okei. Okay. Kuva varmistaa. Mun ihan vieressä jossain. Alapuolella. Joo! Oh shit! Vittu mikä ajasta vaikka. Joo! Reloading. They're dropping. Downed another. Takana. Jungle, takana. Sending out my decoy. Turn the red down, man. One sec. That's blood, listen. Holy. Reloading. Taka! Joo. Jesus! Oliko nää Phoenix hittää? Onkin optiikkaa, jos ei muuta. Oliks tässä kaikki? Seinä tulee. Oh no. Näillä ei oikeesti... Meillä on aika pitkä matka. ...tolla medkit, okei hyvä. This is a joke. Itte täällä olis paljon lootti. Niin noin, mut ei oo aikaa. Onks tää ilmapalloa? Tuolla, no tuolla suunnassa on aika kauan toi. Itte kolme tollaista epic laatikkoa tossa. Yeah. Mä riskin, mikä on nopeasti ihan läpi, että jos täällä on mitään armoa, niin täällä on. Minulla on precision jokeja, niitä laatikot täynnä. Se on hyvä, että mä otin siis yhden. Kuinka lähellä toi ilmapallo? Ei järkeä. Raja on niin lähellä. Mä varmaan tänne ulkopuolelle vai? Joo. You got bamboozled. Bamboozled. Gotta patch myself up. Standard stock here. Level 3. What? What? Oliks toi sun? Joo. Okay. Gotta hop up here. Turbocharger. Just giving my shields a recharge. Open supply bin over there. No, no, what? Yep. Se on hyvä, kun toi kertoo, niin voi vaan pingaistaa kaukaa, ja sit se kertoo tyyliin. Jep. Se on varma, et onks se. Joo, se on kyllä kätsy. Nyt toi diiku kävelee kyllä pitkään. Jep. Se voi pistää skottiin. Sending out my decoy.
yks hyvä, mitä hyvä tapaa niinku tunnistaa, että viikoi muuta kuin et juoksee suoraan. Eikä tee mitään. No joo, oikeastaan. Siis se idea on se, että se näyttää samalta. Niin, niin. Mutta voiko se olla joku propellaa silleen, että vaan instantista tajuu, että se... Tää voi periaatteessa arvioida, niin kuin perustuen niihin liikkeisiin. Niin, niin. Ne ei voi olettaa, että jos se olisi joku normipelaaja, niin se saman tien tekisi jonkun liikkeen, kun näkee. Ei tuolla kyllä. Joo. They're sitting ducks. Get out there and bamboozle. Jopa ainakin kaksi. Oli se vissiin koko tiimi. Okei. Okay. Joo, kolme jatkaa oli. Jääks ne tohon talolle? Joo, ne ei näytä liikkuneen eteenpäin. Eikö ne meni tonne? Mä näin ne juoksi tosi vaiheessa tonne. Okay. Meidänkin pitäis voit liikkuu kyllä. Ei, tos liikkuu. Oho. Meneekö perään? Joo. Portaali tos. Mitä vittua? Miksi teki portaali tohon? Te voi nää backi, jos siellä edes on joku. Mä tulen takasin. Jep, tuolla meni. Tuolla on sit jatka. 30 seconds remaining. Sending out my decoy. Downers. Reloading. Alright, kill an enemy. Tuolla liikkuu. Juoksee tuolla kaukan. Raja on idäs. Ah, varsuunta. Joo, mun piti kans hetken funtseet. Marketti. Joo, mä näsin. Siellä sopii. Se jätkä juoksi länteen, et se saattaa tulla sieltä. Nyt täältä pelaa vähän. Tää on... Mä meen rakennuksen päältä. Joo. Go bamboozle! Joo, idäs paukkuu. Tyyli rakennuksen ulkopuolella. Musta tuntuu, että ne on tuo ulkona. Let's check it over there. Mun oikea puolella. Bam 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 bam. Jäätävät lootit. Tää varo, ettei kukaan tuu kohta. Niin. Se ois noloa kuolla nyt. Mä oon läpäällä. Ei, onks toi sun? Mä en tilannut tuota toi. Pelaaja, ehkä. Eikö siinä ois se sininen juttu, jos se ois... kaikille? Älä kuule yritä! Se kuoli suoraan, eiks ne? Toi oli varmaan se tyyppi. Joo, hän tilas sen. Niin, ja juoksi karkuun silloin se. Joo. Onks kaikki Phoenix kit? Joo. Mulle joo. Täällä jätkällä on. Phoenix kid here. Pääs, mitä se tilas tähän?
Masi tarttis ton purppura. Ja varmaan ne vikat tyypit kyllä kuuli meidät, että ne saat, onko ne tulos. Tein ne tuu täältä katoa tyyllä. Ei näy. 1 minute until close. Rings nearby. Ai vaan, meillä on yksi kodi vastas. Tuolla suunnassa on raja. Tein ne sieltä kyllä varmaan tuu. Jesus Christ, me ollaan niin hyvin kitattu. No, vähän naurattava. Rings close. 45 seconds. Ei voida niinku parempia etui pyytää. Purppurat setit mun vitun karbiinis. Mennäänkö me siitä? Half a minute. Sä ainakin on, ollaan houkuttava lähellä. Go bamboozle! Kamaa, miksi sä pysäyit siihen? Tää on vähän ikävä paikka, tämmönen avoin. Päästäis me noihin taloihin kiinni? How about this way? Kantaaks me mennä alas? Alas, haluatko pysyä ylämaastos? Niin. Kun siellä olisi suojaa, sitä mä mietin. Niin. Warning. Rig movement in progress. We're all inside the room. Faking them out with a decoy. Check it out. Care package coming in. Kuvitellaan, että ne on tuolla jossain ylhäällä. Aika varmasti joo. Pitäisikö meidän kiertää tuolla toisella puolella sinne ylös vai? Toisella puolella, mitä? Niinku toisella puolella tuolla jokeen, niinku että jos me mennään tuolla pohjoispuolella. Aa okei, okay. Kiertää northeastiin. Joo, voidaan koittaa itseasiassa. No vaan niinku meidän täytyy päästä sinne päälle. Sit nyt toi raja. Niin kato, kun ne on siellä. Ja toi ympyrä on siellä, ja meidän on pakko mennä sen. Eli mennään northeastiin? Joo. Mun mielestä on safe reitti. Okei. Okay. Koska tässä on suojaa. Aha, Kraber. Haluatko mä sitä? Mä otan sen. Muistaaks se, kun jätettiin kerran ottamatta? Muistan. Niin sit meidät tapettiin siellä. Se oli varsin epämukavaa. You got bamboozled. Onko aina näitä vihui ees kovin montaa jäljellä luulis, et jos niitä olis kolme, ne tulis vähän aggressiivisemmin. Sending out my decoy. Kai nyt huono puoli tässä aseessa on tää, tässä on minimi tää 6x. Naurattu. Se voi tuo meidän etätuki. Niin miten täältä sit etenenään? Hypätäänkö me suoraan tonne alas vai mitä vittua? Mennään rajan mukana sit sinne. Rings close. One more minute. Täs ensin tietää missä ne on. Niin. Ja se on se isoin ongelma tällä hetkellä. Forty-five seconds. Rings not too far. I'm okay with that. Ois luullut, että ois jää. Ja niinku ne ei reagoi mun decoyin ollenkaan, vaikka mä koitan koko ajan provosoida niitä. Se olisi siisti, jos ne ois jäänyt sinne alas. Joo. Se on kuitenkin rajalla. Pitää mennä sinne päälle vaan sit. Se on parempaa asemaa, ei varmaan löydä. Minkä takia on helppo olettaa, että ne on siellä sisällä. Siellä. Varmaan joku yksi tyyppi jossain piirissä. Mutta laatikko ei ollut avaamat. Niin, laatikot on avaamat ja ovet on kiinni. Se niinku nostaa kysymyksiä. Ei oo täällä. Okei, mä katon tota pohjoiseen. Right, jos se kieltääkin selkään, tai ne kieltää selkään, niin mä sit killun. Joo. Heittää. Tuo ne on. Aha. Nyt onkin katolla. Sain yöltä sieltä pois. Oh, sieltä tulee tulitus. Raja on idas.
Mennäks rajalle? Joo. Go bamboozle. Oi, joo, no, tää, no vastas, no vastas. Joo, no tuolla. Oi vittu. Sain downis, mä käytän Phoenix Kitin. Yks downis. 95 damage. Menee ressaan. Onks sun crackeri? Käytän ulti, nyt mennään ton smokeihin. Kuolen. Käytän Phoenix Kitin. Downer! Eliittipelaaja kuollut. Onks toi kenen ulti? Meillä ei oo bangalle. Vaan suojaa. Lataan aseen. Valmis. Sitten pelaajista on dead. Kaksi jäljellä. Ne käyttää siellä, mä kuulen ääni tuolla. Yksi on tossa päällä. Ajaa. Se ei oo rajalla. Mä en yllä ton. Tuolla puolella oli äsken. Jesus Christ, this guy is coming. Giving my shield to recharge. Yhdeltä meni shieldi. Joo. Tulee lähemmäs, tulee lähemmäs tää. Tulo. Shield on itteni. Mä sain se, se on downis. Yksi enää vissiin. Joo. Tulee lähemmäs, on tullut kaaperista ammus. Tuolla! Onks se vein? Joo, se perääntyy. Oot, rinki! Rinki menee kiinni, rinki menee kiinni, mennään sisään. Meidän ei tarvitse lähestyä, hänen pitää lähestyä. Okay. Recharging shield. Tuo ultra, sain shieldit pois. Joo, siinä on pakko lähestyä. Yeah, hyvä! Ha! Vittu loistavaa! Uh-huh. Oli helvetti hyvä finaali, hyvin hallittu. Se oli hyvin, vittu se Kraber oli loistava. Joo, se, kun se ottaa vaan kerralla shieldit pois, niin oh, kaikki teki melkein tonni lämää. Kahdeksantoista. Tappoo. Tuo on aika kova. Ja hyvä jakauma silleen. Joo. Kaikki teki vähän niinkin jotain.